tervetuloa Harri Harkimo. Kiitos. Sua sanotaan Jallikseksi. Kerro nyt ensin se, että mistä se tulee. No se tulee, kun mä olin vauvana tuossa lastenvaunuissa ja sitten mulla oli semmoinen pipo päässä ja siihen aikaan oli semmoinen luistelija norjalainen kuin Jalli Sandessen. Ja mulla silloin oli ihan samanlainen se pipo. Joo, joo. Niin silloin ne alkoi kutsua mua Jallikseksi. Mä oon kutsuttu Jallikseksi siitä asti, kun mä oon ollut lastenvaunuissa, eli koko elämäni. Joo. No joo, kyllä nämä tarinat on tietysti tuttuja mullekin, että ei taida olla kovin montaa suomalaista, jotka ei tuntisi sua. Niin. Onko joku semmoinen osa-alue, jota ei ole kerrottu? Ei taida montaa olla. No on niitä monta, mutta eihän niitä kerrota. No niin, sepä se. Mutta sulla on upeat juuret kotona. Toiselta puolelta tulee kulttuuria, toiselta puolelta tulee bisnestä. Niin se on antanut sulle aika upeat lähtökohdat. Sitten sä oot itse käynyt Ankenin ja näin poispäin. Niin, minkälaiset arvot se on antanut se koti? No tietysti, kun mun isä oli teki elokuvia ja kuvasi yli 40 pitkää elokuvaa ja sitten se oli töissä Yleisradiolla kymmeniä vuosia ja teki siellä dokumentteja tai näitä tämmöisiä ohjelmia esimerkiksi Väinö Linnasta ja Urho Kekkosen, kun se täytti vuosia ja se oli semmoinen niin kuin aika arvostettu Yleisradion työntekijä, joka sai kaikki tämmöisiä erikoisprojekteja. Sitä äiti taas oli teollisuussuvusta, joka oli Viipurista muuttanut Suomeen ja Hakmanin suvusta ja oli Hakmanin vientipäällikkö ja teki bisnestä siis kokonaan. Ja sitten mä aina mietin niin kuin sitä asiaa, että jos mä saisin puolet niistä niin kuin toisesta puolesta ja tuolle pois, niin se olisi varmaan niin kuin se onnellisin paikka elää. Joo, oliko niistä kumpikaan purjehtija? Ei tainnut olla. Äiti oli purjehtija, ja äidin suku oli purjehtija. Ja itse asiassa mä aloitin purjehtiin mun äidin siskon kanssa. Okei. Okay. Ja hän purjehti paljon ja siitä se purjehdushan lähti sieltä äidinpuoleisesta suvusta. Meillä oli siinä aina purjeveneitä rannassa Sipossa, kun me vietettiin kesää siellä. Siellä oli sulkavenettä ja starvenettä ja meillä oli Göteborgiekka. Siellä oli kaikki tämmöiset, millä siihen aikaan purjehdittiin. Mutta sä olet myöskin kilpapurjehtija aika kovalla tasolla. Ja mistä se kilpageeni sulle? No se tuli, siis sit mä harrastin aika montaa lajia. Mä harrastin käsipalloa, jääkiekkoa, jalkapalloa. Mutta sitten mä keskityin purjehdukseen ja se purjehduskilpailu tuli sitten nuoruudesta asti ja sitten mä olin olympiavalmennettava ja purjehdin kaikki ne avomerikisat ja Gotlandin ympäri 12 kertaa varmaan. Et mä oon kyllä kiertänyt kaikkia näitä pojoja täällä ympäri Suomenlahteen vaikka kuinka monta kertaa. Mäkin olen ollut siinä Gotlandissa pari kertaa sun kanssa, mutta se oli niin iso joukko, että et sä edes muista, mutta se oli upeita kilpailua. No siellä oli 550 venettä parhaimmillaan. Just näin. Meidän paras saavutus on, että me voitettiin se kerran, että me tultiin ekana niistä kaikista veneistä maaliin. Joo, en muista vuosia. Mekin on ollut siinä kärkikahinoissa. En samalla lailla vetovastuussa, mutta on ollut kiva kokemus. Joo. Hienoa. Mutta mistä muusta sut tunnetaan? Sut tunnetaan niin hirveän monesta, kun mä katson. Siellä on urheilua, siellä on media. Tietysti Jokerista. Mä ostin Jokerit ja Jokerit voitti Suomen mestaruuksia. Ja sit mä oon tehnyt TV-ohjelmia ja ollut aika monen urheilijan managerina. Ja sitten tehnyt rakennusprojekteja ja tehnyt erilaisia projekteja ympäri Suomea. Ja sit rakentanut halleja ympäri Eurooppaa, ollut mukana niissä. Ja sitten ollut politiikassa. Kun mä ajattelen sitä pitkää uraa, mikä sulla on jo takana, niin mikä saa sen, että sulla on virtaa näihin juttuihin vielä? En mä tiedä oikein. Siis tietystihän se tulee siitä, että ei oikein tiedä, mitä muuta sitten tekisi. Ja sitten kun innostuu jostain asiasta, niin sitten haluaa lähteä tekemään sitä ja kehittää sitä. Ja tämä politiikkahan on, niin kuin, kun mä oon nyt 9 vuotta tässä ollut, niin on mä aika pitkään siinä ollut jo, että ja sitten se kaikki, mikä liittyy siihen, niin kyllä se vaan niin kuin, ehkä se on se kunnianhimo, että pitää haluaa saada jotain aikaiseksi, kun lähtee sitä mä en ymmärrä ollenkaan. Miten se voi sopia niin kuin noin dynaamisen herran maailmaan toi politiikka, kun se on tuommoista, että
se pieni kokemus, ihan pieni kokemus, mikä mulla on, että siellä on tämmöinen pinkka papereita, mitä lukee ja sitten sitä istutaan ja mietitään. Ja onko se mielikuva ylipäätänsä oikein? Mikä ei se ole ollenkaan sitä. Että, eikä? Ei se ole sitä, että kyllä. On siinä dynamiikkaa. On siinä dynamiikkaa ja tässä niin kuin ainakin puoluejohtajan työssähän on dynamiikkaa, koska sun pitää aina miettiä joka, mä mietin joka päivä sitä, että mikä on se asia, minkä mä voisin tuoda esille tällä viikolla, mikä on se asia, jolla mä voin, joka on semmoinen asia. Esimerkiksi tällä hetkellä rokotukset, niin mä oon tuonut sen asian esiin, koska se on mun mielestä huonosti hoidettu. Ja ihmisiähän nyt, niin kuin nythän on ihan käsittämätön pandemia menossa tällä hetkellä. Kyllä. Niistä asiaa mä oon tuonut esiin. Sitten sun pitää joka päivä miettiä, että mitkä on ne asiat, mitkä sä haluat tuoda esille ja miten sä haluat tuoda esille ne. Haluatko sä tehdä lehdistötiedotteen, haluatko sä tehdä videoon ja sitten sun pitää tehdä sosiaalinen media joka viikko aika monen kertaa kaikki videot. Että siinä on niin kuin monta asiaa, jota ja se tekee sen niin kuin aika niin kuin nopeatahtiseksi ja kiinnostavaksi sen koko asian. Koska ainoa tapahan on politiikassa on vaikuttaa, että sä saat vaikutettua asioihin. No toi on kiva kuulla, koska kyllähän Suomi tarvitsee hyviä johtajia, niin. Hyviä poliittisia johtajia, hyviä muitakin johtajia. Minkälainen joukko siellä on Arkadianmäellä? Onko siellä yrittäjiä esimerkiksi? No se, mikä Suomen ehkä tässä, siis suurin ongelma Suomen politiikassa on se, että siellä on liian vähän ihmisiä, kun ymmärtää Suomen taloudesta, yrittämisestä ja siitä, mitä se vaatii nostaa tämä talous pystyy. Et se on ehkä syy, miksi tämä talous ei ole kehittynyt 20 vuoteen siis. Meidän bruttokansantuote ei ole kehittynyt 20 vuoteen. Et jos me verrataan, otetaan Tanska esimerkiksi, niin siellä jokainen tanskalainen tienaa 1000 euroa keskimäärin enemmän kuukaudessa. Ja siellä on tuotteet vielä halvempi kuin täällä, niin siellä on ihan eri elintaso. Niin me sukelletaan koko ajan semmoista alamäkeä täällä Suomessa. Et suomalaiset ei varmaan niinku itsekään ymmärrä, kuinka huonossa asemassa me ollaan verrattuna kaikkiin muihin pohjoismaalaisiin. Onko se niinku pahan ilman lintu siellä tai hyväksyykö ne tämän? No en mä tiedä, onko se paha ilman lintu, mutta mä pyrin kertomaan realiteettia. Että onhan se niinku hullua, että perussuomalaiset ja kokoomus on luvannut korjata talouden ja sitten ne tulee ulos ja sitten ne höpöttää joka päivä sitä, että me tasapainotetaan taloutta ja me tehdään säästöjä. Okei, ne tekee 800 miljoonaa säästöä, mutta ne panee enemmän rahaa 1,2 miljardia menemään. Niin sehän ei ole mikään säästö. Mun matikan mukaan siinä käytetään 400 miljoonaa enemmän rahaa. Ja silloin se on elvyttämistä eikä mitään tasapainottamista. Niin, ja kun ne tarpeeksi lukee tätä, niin ihmistä uskoo, että ne on elvyttävä hallitus ja ne panee talouden tasapainoon. Me otetaan 11,3 miljardia lisävelkaa, kun me viime hallituskaudella otettiin viimeinen vuonna 10 miljardia. Okei, meillä on korot siinä mukana ja ne on noussut. Mutta lopputulos tälle ensi vuodelle tulee varmaan olemaan lähemmäs 15 miljardia se lisälainanotto. Ei me voida jatkaa sitä, että me eletään muiden ihmisten rahoilla ja rakennetaan tätä yhteiskuntaa velkarahalla. Joo, mä kattelin vähän taustalukuja ja tulin siihen tulokseen, että kun ennen eduskuntavaaleja tehtiin valtiovarainministeriön toimesta pitkän siidin paperit, niin todettiin, että 40 miljardia. 4 vuodessa vähintään, ja taisi olla vielä alakantin luku toikin. Ei pidä paikka, se menee 45-50 miljardia. No niin, juuri näin. Se tulee olemaan, ja jos ei tehdä radikaaleja muutoksia. Sitten kun mä vertasin tätä siihen, mitä nyt ensi vuoden budjetissa, kun uusi hallitus on tehnyt, eihän se ollut pienentynyt, se oli päinvastoin vähän kasvanut. Niin on, se on kasvanut. Niin ja tämä niin kuin kokoomuksen esimerkiksi vaalilopaus, että me siivotaan sotkut, niin se on ihan puppua. Ei ne siivoa mitään. Ei ne saa mitään aikaiseksi tällä hetkellä. Ei ne saa tätä velkaantumista aisoin. Se on ihan selvä asia. Se pitäisi myöntää jo nyt. Ja sitten kun ne perustaa sen vielä, että ne saa 100 000 ihmistä enemmän töihin ja sillä tavalla saa velkaantumisen, mutta ei ne tule saamaan 100 000 ihmistä, koska me ollaan laskusuhdanteessa ja ihmisiä irtisanotaan enemmän kuin otetaan töihin, niin ei sekään tule toteutumaan. Tämä on muuten ohjelma, jossa meillä on kahvila. Okay. Tänne on
Cafe Finlandiin tullut upeita vieraita. Meillä on presidenttiehdokkaita, niin kuin sinäkin. Jopa Viron entinen pääministeri kävi. Sitten mä otin rekrykonsultinkin katsomaan, että no mitäs tässä pitäisi nyt tehdä, kun tässä on aika isot saappaat, joita pitäisi täyttää. Ja. Sä oot upeasti siinä linjalla niitä täyttämässä. Mitä pitäisi tehdä? Onko se nämä saappaat, jotka sen hoitaa, tai pitäisikö tuonne eduskuntaan saada tilannekuvaa paremmaksi? Pitäisi saada tilannekuvaa paremmaksi. Mä otan yhden esimerkiksi tästä hallitusohjelmasta, että jos sä myyt valtion omaisuutta 3 miljardilla eurolla, joka kuitenkin tuottaa 5% vähintään osinkoja ja 10, se puhutaan niin kuin 10%kin voi tuottaa, niin sillä välillä ne osingot on suunnilleen ja arvonnousut ja kaikkea muuta, niin me puhutaan sadoista miljoonista euroista. Jos se sitten sijoitetaan niin kuin ratahankkeisiin, jossa Turkuun pitäisi päästä 15 minuuttia nopeammin tai johonkin muuhun ratahankkeeseen, niin se ei meidän talouskasvua auta yhtään. Vaan meidän olisi pitänyt nämä 3 miljardia, ja viime hallituskaudella niin kokoomus huusi koko ajan, että jos te myytte valtion omaisuutta, niin se pitää laittaa semmoisiin investointeihin, jotka tuottaa. Ei tämä investointi tuota mitään. Se pitäisi laittaa digitalisaatioon, tekoälyyn, se pitäisi laittaa vihreeseen siirtymään. Meidän pitäisi kehittää meidän talousta niin, että me saataisiin talouskasvua aikaiseksi. Se on ainoa pelastus, mikä Suomella on. Sen säkin ymmärrät liikemiehenä, että millään muulla tätä maata ei pelasteta kuin talouskasvulla. Ja jos me ei satsata siihen talouskasvuun, niin meillä ei ole mitään mahdollisuuksia. Ja nämä TKI-investoinnit, ne on hyviä asioita. Ja niitä pitää satsata lisää, mutta ne vaikuttaa niin kuin 5-10 vuoden kuluttua. Ja meidän pitäisi nyt saada talous toimimaan. Mä ajattelen vähän sillä lailla, että me ollaan molemmat Venäjälläkin tehty bisneksiä. Että sehän on menetetty nyt pitkäksi aikaa. Joo, sinne ei ole mitään pahoita. Se on ollut Suomen yksi iso mahdollisuus. Joo. Se on antanut meille paljon vientiä ja paikallista tuotantoakin siellä. Joo. Nyt se pitäisi jollain korvata. Onko semmoinen mahdollista ajatella, että meille syntyy Itämeren ympärille aika iso NATO-keskittymä? Siellä on ehkä Puolassa rupeaa olemaan arvot vähän eri lailla, joku Baltiassa tai Pohjoismaissa. Mä tapasin Puolan suurlähettilään, niin kyllä niillä on aikas. No siellä on tsemppiä ihan toisella. Samoissa, että sehän muuttuu nyt se Puolan politiikka totaalisesti, kun TASK tulee joka on täysin EU-myönteinen, josta tulee pääministeri, niin sehän muuttuu. Mutta siis mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat, ja totta kai se on semmoinen, siis se, mitä pitäisi keksiä, on semmoinen asia, millä me erotutaan muista maista, no just, jos me meinataan niin kuin pärjätä. Otetaan Irlanti esimerkiksi. Irlanti laski yhteisöveroa 12%, kun meillä se oli 20%. Joo. Sinne on kaikki yritykset mennyt, koska niillä on joku etu siellä. Ne teki budjetin tänä vuonna, se oli 10 miljardia ylijäämäinen se budjetti tässä taloustilanteessa, koska niillä on joku etu siellä. Meidän pitäisi tehdä joku etu meille, että meillä olisi joku sotateollisuuden tai vihreän siirtymän tai jonkun tämmöinen talousalue, jolla olisi määrättyä niin kuin tyyppiä piilaakse, jolle annettaisiin määrätyt veroedut, jotka kasvattaisi tätä meidän tuotantoa, jotka houkuttelisi investointeja Suomeen, koska meillä on sähköä, meillä on kohta tulee potkureista tuulivoimaa niin paljon, että me pystytään tarjoamaan paljon halvempaa sähköä kuin muut, niin meillä on niin kuin edellytyksiä, mutta me tarvitaan jotain lisää ja meidän pitää erottua jollain lailla. No mä jappasin takaisin tuohon Itämerialueeseen ja NATO-alueeseen sitä kautta. Niin voisiko se olla jopa sellainen niin iso asia, että siihen rakennettaisiin paitsi NATO, niin myöskin talousaluetta lisää? Ja sitä kautta rakennettaisiin jopa Suomen vetovastuukin siihen. No se on ihan siitä kiinni, miten Suomi pelaa sen oman pelissä siinä, että NATOhan tulee olemaan tärkeä alue koko tämän Itämeren alueella ja koko tämän ympäri, ja meidän puolustusteollisuus tulee kasvamaan, ja me pystyttäisiin siinä tekemään bisnestä, että siinä olisi monta digitalisaatio, jos pystyttäisiin tekemään, siinä on monta asiaa, missä me pystyttäisiin erottua. On se sitten niin kuin toi alue tai joku muu alue, niin jotain meidän pitää tehdä sillä, että me erotutaan muista maista.
Koska meillä ei ole semmoista teollisuutta, mitä Ruotsilla on, ei, mitä Tanskalla. Eikä vanhaa rahaakaan niin, hirveästi. Mutta jos mietitään vähän, meillä kävi tuolla tulevaisuusvaliokunnassa yksi kaveri esitörmäämässä ja kertoi meille, siellä hän oli lääketeollisuuden edustaja, että kuinka paljon siihen kannattaisi satsaa. Sun ei tarvitse löytää kuin yksi lääke, joka on maailmanlaajuinen, niin se voi myydä niin kuin miljardeilla. Tanskahan on noussut sillä laihdutuslääkkeellä. Niiden liikevaihto on 10 miljardia siinä laihdutuslääkkeellä ja ne on joutunut uusiin koko budjettia. Mä tarkoitan vaan, että meidän on pakko niin kuin satsata ja erikoistua ja en mä näkisi tätä lääketeollisuuttakaan huonona asiaa. Tämä on niin kuin Suomi 125 -ohjelma, jossa tässä nyt puhutaan. Eli mä en etisi tätä päivää eikä välttämättä presidentinvaaleja tai näin, enkä missään tapauksessa politiikkaa tai omaa etuani. Mä etin sitä, että minkä näköinen Suomi on pitkällä sillä, minkälainen se on, kun se täyttää 125 vuotta. Mm. Vähän tämä ajatus mielessä, mä juttelin eduskunnan puhemiehen kanssa silloisen, eli Matti Vanhasen kanssa. Mm. Ja hän sanoi, että me puhuu sinne tulevaisuusvaliokunta. Sitten mä otin selvää. Eikö se ole vähän niin, että se on aika halveksittu valiokunta? Se ei ole se ykkösvaliokunta, niin kuin sen pitäisi olla. No ei se nyt enää ole ehkä niin halveksittu valiokunta, että mun mielestä siellä on tosi kiinnostavia asioita. Paljon no totta kai. Mun mielestä siellä on paljon kiinnostavimpia, kun mä istuin talousvaliokunnassa, niin sieltä tulee EU:sta niin kuin EU:sta tulee määräyksiä, joita meidän pitää sitten talousvaliokunnassa muuttaa Suomen määräyksien mukaan. Niin kyllähän se niin kuin talousvaliokunnassa, että me puhutaan digitalisaatiosta ja me puhutaan tekoälyn niin kuin tulevaisuudesta ja me puhutaan avaruustutkimuksesta ja kaikesta tämmöisestä, jotka vaikuttaa meidän tulevaisuuteen, niin kyllä se on, mun mielestä se on ihan sairaan kiinnostava valiokunta. Siis varmasti on kiinnostava, mutta eikö se ole sen porukan, joka pitäisi tehdä se visio, että millä tämä pannaan kuntoon? Joo, totta kai sieltä pitäisi tehdä ja siellähän me tehdäänkin sitä visiota. No minkälainen se visio on tänään? No, minkälainen Suomi on 142? No ei, siitä ei se ole vielä valmis se visio, mitä me ollaan tehty siellä, mutta mä voin ainakin sanoa minkä näköinen. Se Suomi ei voi olla tämän näköinen kuin se on tällä hetkellä. Hyvä. Se on se suurin asia. Joo. Jos me ajatellaan, mitä me annetaan, meidän pitäisi aina miettiä sitä, että me annettaisiin paremmin hoidetut asiat meidän lapsille kuin no me. Mutta nythän me annetaan niin paljon huonommin hoidetut asiat. No perheyrittäjänä sä oot just näin. Niin, meidän on pakko parantaa tätä. Mä ajattelen semmoista sanaa kuin desired value position. Mm. Eli siinä niinku etitään, että mikä on se tavoitteellinen arvomaailma, mihin pitäisi ajaa, ja siitä johdetaan sitten se visio, mikä sen toteuttaa. Mm. Onko tämä semmoinen ajattelu, joka siellä... No joo, se on semmoinen ajattelu, mikä on tulevaisuusvaliokunnassa, mutta se ei ole semmoinen ajattelu, mikä on hallituksessa esimerkiksi. Siellä, niin kuin, siellä sammutetaan tulipaloja joka päivä ja mietitään, mitä voidaan tehdä seuraavana päivänä. Että kun meidän pitäisi miettiä, otetaan tämä sote esimerkiksi, niin meidän pitäisi miettiä, että minkä näköinen tämä meidän sote on 25 vuonna, kun Suomi täyttää 125, mutta ei se voi tämän näköinen olla, koska tämä ei toimi. Niin meidän pitäisi tämmöisiä asioita miettiä, että mihin suuntaan me halutaan viedä tätä tulevaisuudessa. No se on kai se demokratian hinta, että 4 vuotta mennään tällä porukalla ja sitten tulee uudet porukat ja osittain samat ja ne menee taas toiseen suuntaan. Sitten se pitkäjänteisyys, no presidentti voi olla sitten se, joka vetää sitä. No se ei voi, se voi olla, siis se voi vaikuttaa siihen, se voi omalla, niin kuin, omalla arvomaailmalla ja kertoa, mitä hänen mielestään hän pystyy vaikuttamaan siihen, mutta hän ei puutu sisäpolitiikkaa, hän vastaa Natosta ja hän vastaa ulkopolitiikassa yhdessä eduskunnan kanssa, mutta kyllähän voi olla arvojohtaja ja kertoa arvojohtajana asioista. Nimenomaan sitä ajattelee. Ja mun mielestä niin kuin pitäisi olla, siis se mihin mä tähtäisin on se, että mihin mä tähtään, on se, että kun on arvojohtaja, niin kertoo oikeasti niistä omista arvoistaan ja omista asioistaan ja pyrkii tuomaan niistä esille ja sitten kuuntelee enemmän suomalaisia ja mikä meidän puolueenkin kanta on, että meidän pitää kuunnella enemmän ihmisiä, mitä mieltä ne on asioista. No otetaan tähän semmoinen kulma kuin media. Me on sitä, oliko Teemu Keskisarja, joka otti esille sen, että
Onhan tämä nyt kumma, että meillä ei ole enää sotakirjeenvaihtajia. Että meillä on sote-kirjeenvaihtajia, joka on aika kivasti käännyt. Eli eletään sote-maailmassa tai semmoisessa digimaailmassa, jossa kopioidaan muiden tekemiä tarinoita. Ja sitten siitä seuraa semmoinen kierre, että tuleekin fake news. Mm. Onko tämä Suomessa kehitys, kun sulla on se mediataustakin, niin... No totta kai, siis kyllä Suomessa tehdään paljon semmoista uutista, niin kuin kopioidaan vanhoja, että eihän me niin kuin Ukrainan sodasta, niin jos me katsotaan niitä raportteja, niin nehän on kaikista Institute of War, niin nehän on kaikista muualta tulleita. Mm. Ja totta kai, niin kuin sit, jos me katsotaan sitä Venäjältä tullutta tietoa, mitä sieltä tulee, miten sota etenee, niin se on ihan erilaista tietoa kuin mitä saadaan muualta, että eikö sodassa ole niin kuin aina niin kuin se ollut, että on sitten kirjeenvaihtajia tai ei, niin aina se yksi puoli kertoo oman todellisuutensa ja toinen ja psykologisesti yritetään vaikuttaa siihen lopputulokseen kertomalla asioita eri lailla. No mä sanoisin omalta kannaltani, että juu ja ei. Jos ajatellaan, että mikä on kirjeenvaihtaja ja uutisoija, niin sen pitäisi kertoa uutisia. Sen ei pidä kertoa niin, että nyt sillä Venäjällä on ensimmäisen maailmansodan aikaisia panssarivaunuja. Mutta toi on aika naivi ajatus, toi niin. Asia, että kirjeenvaihtaja kertoo. Jokainen ihminen on erilainen ihminen. Ja jos katsotaan niin kuin toimittaja yli, katsotaan mikä koulutus niillä on ja sitten katsotaan mikä puoluekanta niillä on, niin kyllähän ne niin kuin omaa puoluekantaansa jolla ja ajatusmaailmaansa jollain tavalla tuo kaikissa jutuissa no näin, se on mennyt esille. Ja se on mun mielestä, ne ei ymmärrä sitä, että mun mielestä se on hämärtynyt se asia, että se toimittajan pitäisi olla se toimittaja, joka kertoo rehellisesti, tätä, miten se asia ajatella on. Ja nyt se vääntää sen oman näkökulmansa siihen mukaan tai ottaa sen haastateltavan sen mukaan, mikä hänen näkökulmansa on. Ja sillä tavalla nämä uutiset on erinäköisiä riippuen, kuka ne tekee. No näetkö sä, että tämä muuttuu nyt sitten, kun tämä NATO on iso asia ja tulee Amerikka mukaan ja se nyt on tunnettu fake news -keskustelusta? No ei se muutu miksikään ja eihän Amerikassa siellä on yhtä paljon tätä, että siellä. Mm, mm. Kyllähän me nyt tiedetään Donald Trumpit ja kaikki. Että niin, vaihtoehtoinen totuus. Että jos lukee, mitä hän puhuu ja mitä siellä on tehty, niin... Niin, eikä se nyt vaan ole Donald Trump, vaan se on aika moni totta muukin kai siellä, että ei häntä voi syyttää kaikesta aina, mutta on siellä moni muukin kuin tekee ja tekehän ne sen oman, ne kaikkihan haluaa aina tuoda sitä omaa agendaansa esiin. Joo, totta kai, näin. No en mä tiedä, mä ajattelen vaan sillä lailla, että jos tuosta Itämerestä mukaan lukien ehkä sitten pohjoinen ulottuvuus, jos siitä saisi sen vahvuustekijän, jonka ympärille rakentaisi sen pitkän siinä. Hei, tämä on nyt suomivetoisempi tilanne kuin mitä se on ollut. Niin, siis meillähän tulee, mehän joudutaan tekemään kaikki meidän suunnitelmat Norjan, Ruotsin kanssa, koska me varmaan tullaan kuulumaan samaan komentokeskukseen, jos se sitten Norfolk tai Hollannissa oleva Brunsun, niin me tullaan kuulumaan saman komentokeskukseen, silloin me tullaan rakentaa yhdessä pohjoismaisen kanssa. Ja joku maahan voi ottaa silloin se vetovastuu. Ja mä en näe, meillä on kuitenkin paras armeija, meillä on parhaat niin kuin mahdollisuudet nimenomaan puolustaa, niin meidän pitäisi pystyä ottaa se vetovastuu. Niin, ja silloin me voidaan kehittää jotain ihan uutta. Niin, lähtisikö tuosta se driveri? Siis totta kai lääketeollisuutta ja digiteollisuutta, kaikkea tämmöistä. Mutta toi niin kuin isona pallona, niin se voisi lähteäkin vyörymään. Joo, kyllä siinä on isot mahdollisuudet. Mutta kaikki on kiinni siitä, että mitä me ajatellaan ja mitä me tehdään ja miten me nähdään tulevaisuudessa mahdollisuuksia. Minkä takia Suomi on niin jäykkä? Tai onko mä pessimisti tossakin? No en mä tiedä, onko Suomi jäykkä, mutta mä luulen, että Suomi on aika hyvin ottanut tämän NATO-asian. No se meni nopeasti. Niin kuin hanskaansa ja se meni nopeasti ja me ollaan autettu Ruotsiakin tässä NATOon, vedetty sitä perässä tuossa ja yritetty tukea sitä. Ja ollaan niin kuin kuitenkin näistä maista niin kuin aika hyvissä asemissa verrattuna. Että kyllä se sitten, kun Suomi haluaa olla ketterä, niin kyllä se on ketterä, mutta kyllä se niin kuin aika moneskin paikka on niin jäykkä, että sitä...
No, mä ajattelen sitä isoa kuvaa taas tossakin, että kun meillä on kuitenkin julkisen sektorin osuus tästä BKT:stä ja millä mittarilla katsotaan, niin se on niin iso. Sitten meillä on aika vahva ammattiyhdistys, joka ottaa jopa semmoisen roolin, että katsoo poliittisia lakkoja tai laittomia lakkoja, milloin mitäkin. Mm. Niin meillä on jäykkyystekijöitä ja meillä on sääntö Suomi ja näin poispäin. Ja jos 15 vuotta on tiedetty, että talouskasvu on tämä, niin on se aika hitaasti reagoitu. Ei me olla reagoitu vieläkään mitään. Niin, joo, juuri näin. Niin, sehän se ongelma on. Eli tämä mä viittaan sillä jäykkyydellä. Niin, ja siis ekaksi meidän pitää ymmärtää se, että kaikki raha, mikä meille tulee valtion kassaan, kaikki on yrittäjiltä. Se on joko yrittäjien työntekijöiltä, tai sitten se on yrittäjien voitosta, tai se yrittäjien tuotteista, arvonlisäverosta. Sieltä ne verorahat tulee. Niillä tätä maata elätetään. Ja silloin, jos me halutaan elättää paremmin tätä maata, niin meidän pitää kehittää sitä yrittämistä ja tehdä sillä erikoisia asioita. Se on semmoinen asia, joka on selvä. Ja sitten jos katsotaan ammattiyhdistysliikkeitä, niin meillä on maailman jäykimmät ammattiyhdistysliikkeet, ja meidän on pakko tehdä muutoksia siihen. Se on ihan selvä juttu. Ja nämä ammattiyhdistysjohtajat, nehän ajaa vaan omaa etuaan siinä, koska ne haluaa pysyä vallassa ja ne haluaa tehdä asioita. Ja ne ei halua, että esimerkiksi, että ensimmäistä työntekijää ei voida irtisanoa, senhän ne haluaa, joka on monelle yrittäjille semmoinen asia, että ei ne palkkaa sitä ensimmäistä työntekijää, kun ne ei pääse siitä koskaan siitä eroa. Niin nämä on tämmöisiä asioita, että me tarvitaan joustavuutta meidän työelämään, jotta me pystytään palkkaamaan enemmän ihmisiä ja se tekee lisää tuottavuutta. Että meillä on niin paljon tämmöisiä linnakkeita ja me edetään korporaatiossa tässä. Ja se suurin ongelma, mikä meillä on, että nämä korporaatiot maksaa nämä poliittiset puolueet. Että EK maksaa kokoomuksen vaalibudjetin ja EK tekee sitten vaaliohjelman sinne kokoomukselle. Ne on mukana tekemässä sitä. Ja sitten kun nämä korporaatiot tappelee keskenään pelkästään vallasta, niin sitten tämä maa ei kehity ollenkaan. Me ei päästä eteenpäin tässä koskaan. Me ollaan aina siinä samassa jumissa, missä me ollaan oltu pitkä aikaa. No, onko tuossa takana myöskin se, että EK on aika pitkälle suurteollisuus ja suur? Joo, hyvin. Vähän yrittäjillä on mitään sanomista siellä. Pentikäinen, niin eihän sillä ole koskaan mitään sanomista. Se roikkuu siinä perässä ja joskus se saa jonkun lehtijutun, mutta eihän se koskaan ollut missään palkkaneuvotteluissa mukana eikä missään tämmöisissä mukana yrittäjien järjestö. Että ne jo roikkuu siellä perässä ja niillähän pitäisi olla paljon enemmän valtaa. Ja sama koskee ilmeisesti kauppakamaria ja perheyrittäjiä. No joo, perheyrittäjiä ehkä kauppakamariin, mutta perheyrittäjät on oma juttunsa, että kyllä mä kun näiden pitäisi yhdistää voimansa. No tuossa mä oon kovin samaa mieltä. No. En tietysti sano mitään pahaa EK-stakaan, mutta se tausta on aika pitkälle siellä suuressa päässä. Oh, totta kai ne on suuryrityksiä. Joo. Ja ne ajattelee suuryritysten etuja. Joo, ja se logiikka on ihan eri, että jos sulla on paperiteollisuus tai pienverstas. Niin siis se erohan on siinä, että kun suuryritys kehittää sitä toimintaa ja satsaa ja investoi, niin se vähentää työntekijöitä, koska se automatisoi sitä. Mutta kun pienet ja keskisuuret yritykset laajentaa, niin ne tarvii lisää työntekijöitä. Mm. Et se ero on niin kuin, siinä se ero on. Joo, ja sieltä tulee ne uudet työpaikat, jos on tullakseen. Kyllä, sieltä ne tulee pienistä ja keskisuurista. No joo, näissä on tietysti näiden silmälasien takana helppo olla samaa mieltä, että kun katsoo maailmaa, aika lailla varmaan samoja asioita kuin mitä sä. No mä pyrin katsomaan tätä asiaa silleen, että mä pyrin ajattelemaan, että mikä kehittää Suomea ja millä tavalla. Eihän mulla ole mitään tässä pelissä enää. Ei mulla ole mitään etuja. Ei kukaan rahoita mua, joka kertoo mulle, mitä mun pitää sanoa, vaan mä yritän ajatella sitä asiaa, että millä tavalla Suomi kehittyisi. Ja tällä tavalla se ei kehity. Ja se on 15 vuotta on todettu tämä asia ja kuitenkaan ei herätä tähän. No tietysti sä katsot seuraavan sukupolven kautta, että miten lapsilla on ja miten seuraavalla. Totta kai. Ja se on ihan samaa mulla. Eli taas tullaan siihen 25 vuotta eteenpäin. Joo, niin totta kai. Näin. Tota pitkäjänteisyyttä mä toivoisin. Onko mitään keinoa, millä sitä voisi lisätä? No sitä pitää lisätä siis.
Totta kai, niin jos suunnitelmia tehdään ja lähdetään rakentamaan jotain uutta ja jotain tyyppiä, jotain verohelpotuksia tai alueita, niin silloinhan se pitää tehdä pitkän tähtäimen suunnitelma siihen, niin kuin kaikessa tehdään. Mutta se on tupannut menee tuossa politiikassa vaan siihen, että sitä pitkän tähtäimen suunnitelmaa ei tehdä. Että hyvä, kun saadaan se seuraavan vuoden budjetti tehtyä, niin sitten jo ollaan, mietitään sitä, ei sitä seuraavaa, tehdään joku suunnitelma 4 vuoden, mutta sekin on aika niin kuin löysin ranteen se tehdään, että suunnitellaan vaan niin kuin vuosi eteenpäin ja se ei tee mitään pitkän tähtäimen suunnitelmaa. Hmm. Minkälainen sun visio on Suomesta vuonna 1942? Minkälainen se olisi? No se olisi kyllä semmoinen, että Suomen pitäisi olla kehittyneempi ja siis meillähän on se ongelma, että tänään esimerkiksi tuli uudet tilastot, että meillä on 300 000 ihmistä, jotka on köyhyysrajan alapuolella. Otetaan vielä varoksi. Mikä määritelmä siinä on? Onko sulla se on se, että ei oikein varaa ostaa ruokaa. Hmm. Niin, että se lisääntyy koko ajan. Joo. Ja onhan se niin kuin, kyllä meidän pitäisi nähdä, että meidän tulevaisuudessa me pystytään elättämään ne ihmiset, jotka meillä on. Ja meidän pitäisi kehittää meidän teollisuutta ja meidän pitäisi kehittää koko tätä maata sillä, että meillä on varaa elättää. Ja mä en lähde siitä, niin kuin nyt kaikki puhuu siitä, että kun, jos sä haluat elättää ihmisiä, jos sä haluat, että yhteiskunta toimii, niin silloin sun pitäisi niin kuin lisätä veroja. Me ei voida enää lisätä veroja. Meidän pitäisi laskea veroja, jotta työnteko tulisi kiinnostavammaksi ja tehokkuus kasvaisi. Ihmiset haluaisi tehdä enemmän töitä ja pidempiä. Ne ei haluaisi olla pätkätöissä, ne haluaisi tehdä pidempiä päiviä ja tämän tyyppisiä asioita. Me tarvitaan työtehokkuuden lisäämistä. Meidän pitää rakentaa semmoinen yhteiskunta, joka tulevaisuudessa pystyy elättämään kaikki. Meitä on niin vähän kuitenkin täällä. Mistä toi 300 000 tulee? Mikä siellä on niin kuin yhteinen nimittäjä, jos semmoista on? Ei siellä ole mikään. Siellä on yhteinen nimittäjä se, että sä otetaan esimerkiksi, niin kuin, siellä on semmoisia työpaikkoja, mä en nyt ala nimeämään niitä, joissa ei makseta semmoista palkkaa, että ihmiset pystyy elämään niillä sillä työllä ja ne vaatii avustuksia ja ne vaatii kaikkea muuta ja sitten kun hinnat nousee ja palkat ei mene samassa suhteessa ylöspäin, niin ihmiset köyhtyy ja niille on varaa enää ostaa edes niitä tarvittavia asioita. Joo, no mä oon eläkeläinen ja teen tätä ilolla kuin pitempänä työurana. Mm. Niin tämmöistähän me tarvittaisiin, että meillä on pidempiä työuria, meillä on vähän nopeammin ihmiset lähtee työelämään mukaan. Sitten keskeltäkin pitäisi saada sitä väkeä. Että kyllä työn tekemistä jotenkin pitää stimuloida. Totta kai, ja se stimuloituu sillä, että sulla on isompi intressi tehdä sitä. Ja me voitaisiin hyvin antaa eläkeläisille. Nythän eläkeläiset ei kannata mennä töihin, koska se kun eläkkeen päälle tulee se työnteko, niin se veroprosentti nousee niin paljon, että ei kannata töihin mennä. Et meidän pitää antaa näitä veroporkkanoita ja tehdä ihmisten työnteko kiinnostavaksi. Sehän on se tärkein. Joo. Ja malleja löytyy maailmalta, niitä ei tarvitse kuin kopioida. Niin no joo, ne voi kopioida, eikä niitä ole vaikea keksiä itsekään. Joo, kyllä. Kyllä, joo. No hyvä. Miten sä näet taloudellisesti Suomen vuonna 1942? Ollaanko me niin kuin tuomittu tälle uralle, että velka lisääntyy? Niin mä en näe kyllä tällä hetkellä näillä toimenpiteillä, mitä me tehdään, niin me vajotaan joka vuosi syvemmälle ja syvemmälle sinne Suomeen. Korot lisääntyy, meidän velka lisääntyy. Otetaan esimerkki tämä nyt, että me otetaan 40 miljardia lisää velkaa ja meidän korko on 5% esimerkiksi. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi saada monta miljardia lisää tuottavuutta tänne. Joo. Pelkästään niistä koroista. Joo. Et 10% on niin kuin 40 miljardia, 4 miljardia ja 5%, jos on korkokustannuksessa, on 2 miljardia. Niin eihän se onnistu. Mehän mennään syvemmälle ja syvemmälle koko ajan tässä asiassa. Mm-hmm. Ja se on se juttu, joka on niin kuin. Mä en näe tällä tavalla, kun me hoidetaan taloutta tällä hetkellä, niin me ollaan menossa siihen suuntaan, että kohta joku tulee meille kertoa. EUhan varoitti meitä jo. Mm, kyllä. Et meidän talous, me velkaannutaan liian nopeasti. Se on se motiivi mullakin osittain, että minkä takia
haluan tuota ja me selitettiin diibadaabaa sinne jo, että me nostetaan työllisyyttä ja sote. Siis meidän luottoluokistusta ei laskettu siksi, että sote tuli, koska soten piti korvata nämä. Soten piti vaikuttaa niin, että meidän terveyskustannukset laskee ja siksi meidän luottoluokitus ei noussut. No ei se ole sitä tehnyt. Niin, eikä tule tekemään. Ei. Jarmo Korhonen on muuten hyvä juttukaveri, jos tunnet varmaan. Niin tunne hyvin. Hän tuntee soten ja hän istui tässä ja sanoi, että niin, se kertakulukin on sitten 8 miljardia. Niin joo. Sen vieressä istui Janne Aaltonen, joka on Lääkäriliiton toimari. Niin. Ja sanoi, että niin se on 1 miljardi. Eli se tilannekuva näiden kahden herran välilläkään ei ollut sama. No niin, mutta Lääkäriliiton kaverilla on jotain omaa lehmäojassa. No totta kai siellä on. Mutta Korhoselle ei ole omaa lehmäojassa. Mutta kyllä siinä on tossakin on tilannekuvan puute vähän se. Totta kai. Joo, kyllä. Tässä on montaa. Mitä sä näet sitten Suomen ulkopuolella? No saappaat täytetään ihmisellä, joka ajattelee kuitenkin ulkopoliittisia asioita enemmän kuin tätä sisäpolitiikkaa. Suomen ulkopolitiikkaan keskittyy siihen, että pääministeri vastaa EU:sta. Joo. Presidentillä ei ole mitään tekemistä sen asian kanssa. Presidentti vastaa Natosta ja presidentti vastaa muusta ulkopolitiikasta. Meillä on niin kuin pari osaa. Meillä on EU, sitten meillä on Nato, jotka määrää meidän ulkopolitiikan aika pitkälle, koska mehän ei voida lähteä eri linjoille kuin EU, eikä me voida lähteä eri linjoille kuin NATO-maa. Hmm. Sitten meillä on pari tärkeää maata, johon meidän pitää, jotka meidän suhteet on. USA on semmoinen, jolla me tehdään tällä hetkellä uusi puolustussopimus, joka tulee olemaan meille erittäin tärkeä. Sitten meillä on Iso-Britannia ja se on tulee olemaan meille tärkeä maa. Ja sitten meidän pitää, nämä on ne 4 palikkaa, jotka on ne 1 palikat, joihin meidän pitää olla hyvät suhteet. Ja joka määrää meidän ulkopolitiikkaa ja joiden kanssa meidän pitää olla tekemisissä. Mutta sitten meidän pitää ottaa tietysti kantaa Kiinaa ja meidän pitää ottaa sen tyyppisiin valtioihin kantaa, että miten me suhtaudutaan niihin tulevaisuudessa, niiden tuotteisiin ja mitä he yrittää tehdä maailmalle. Niin siinä ne meidän ulkopolitiikan politiikat on. No, miten sä näet sen arktisen vyöhykkeen jutun? Sieltä sä et ole purjehtinut varmaan läpi. Ei ole, mutta se on siinähän meidän pitää Pohjoismaiden kanssa yhdessä, Ruotsin, Norjan ja meidän kanssa yhdessä, meidän pitää katsoa sitä arktista vyöhykettä, koska mulla on semmoinen käsitys kyllä, että Venäjä ottaa aika paljon siellä nyt sitä valtaa ja yrittää ottaa sitä voimaa siellä arktisella alueella. Meidän pitää katsoa ja Naton pitää puolustaa omia ajatuksiaan siellä ja se meidän yhteissuunnitelma näiden maissa pitää keskittyä myös arktisiin alueisiin. Luin semmoisen tarinan Kiinasta, että he on pistänyt 90 miljardia Venäjän kanssa sen arktisen vyöhykkeen lähinnä energialähtöisiin juttuihin. Eli Kiinallakin tuntuu olevan intressiä. Ne muuttikin jopa totta julkista politiikkaa. Joo, siihen. Totta kai. Niin sehän on syy, miksi, varmaan yksi syy, miksi ne on Venäjä. Eli siellä on paitsi se vyö ja silkkitie, niin myöskin tämä. Kyllä. Onko Suomella mahdollisuus tuolla pohjoisessa olla tässä pelissä mukana? On tietysti. Mehän kuulutaan sinne ja me ollaan siellä. Miten se peli pitäisi pelata? No se pitää pelata yhdessä näiden. Meidän pitää tehdä suunnitelmat Ruotsin, Norjan ja meidän kesken, niin meidän pitää tehdä suunnitelma siitä pohjoisvyöhykkeestä. Se on tärkeä Natollekin, että meidän suunnitelmat on hyvät siellä. No mitäs tämä tarkoittaa Pohjois-Suomella? Voisiko siinä ajatella, että siitä syntyy jopa bisnestäkin sinne? No tietysti siitä syntyy bisnestä ja siinä pitäisi kulkuyhteydet ja pitäisi olla kunnossa. Ja tämä pitää kaikki rakentaa pitkällä tähtäimellä niin, että se voisi synnyttää sielläkin jonkunnäköistä bisnestä. Pitää vai pitäisi? Pitäisi, mutta kyllä mä niin kuin pohjoisen bisneksen näen enemmän niin kuin matkailun ja tämmöisenä, että en mä tässä näe mitään semmoista mullistavaa, mikä olisi bisnes niille. No kai siellä energiastakin voi puhua. No energia on tärkeä siis, joo. Energiasta voi puhua ja me voidaan tuottaa paljon energiaa. Meillähän on semmoinen etu niin kuin energian suhteen, että nämä muut maat, jotka tekee tuulivoimaa, niin ne joutuu rakentaa sen merelle sen tuulivoiman. No. Ja se maksaa tuplasti enemmän silloin, kun, jos se maksetaan maalle. Ja rakennetaan maalle, niin meillä on se etu, että me voidaan tuottaa silloin halvempaa sähköä tulevaisuudessa kuin muut maat. Ja se tekee sen kilpailuedun meille hyväksi ja se tekee sen, millä me voidaan houkutella myös teollisuutta. Joo, ja siellä on sitten vetykin
jossain roolissa. No se vety on vähän semmoinen, niin kuin se on aika kallis tuottaa vety. Se menee käyttää niin. Ei kai se ole muuta kuin varastointitapa. Niin jo. Joo. Mä oon pikkusen autoillut, niin, mä en oikein sitä sähköhommaa hyväksy, mutta joo, se on nyt sitten toinen keskustelu. Joo. No mitäs muuten? Elämä hymyilee, sulla on kaikki hyvin ja balanssissa, niinkö? No joo, jatko. Totta kai siinä on, kuitenkin tulee se, tuleehan niitä tässä iässä, niin kuin mun veljellä on syöpä ja voiko. Äiti on niin kuin tuollaisessa tosi hyvässä tuollaisessa Sipossa, meidän ihan naapurissa, siinä semmoisessa vanhan kodissa. Ja tietysti muisti alkaa pätkiä, niin kyllä tässä iässä tulee niin kuin niitä muita asioita, jotka tulee kuitenkin tärkeimmäksi kuin nämä politiikan ja muut asiat, kun miettii näitä. Ja sitten tietysti näiden kolmen poikien kanssa, niin niillä on joka päivä joku pieni ongelma, että niiden kanssa pitää aina jutella. Ne tulee vähän isän kanssa juttelemaan. Joo, kyllä ne jokainen soittaa mulle joka päivä. Aiku upea. Voi, tosta mä oon kateellinen kyllä. Että kyllä. No, mulla on upeasti. Niin, tänään ne on jo soittanut kaikki. Niin, just näin. Hei, tää on kahvila. Kahvilassa on tuotteita. Joo. Täällä on kahvilassa tämmönen tuote, kun onnen keksi. Okay. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Se voi olla, että toi keksi on vähän niin kuin henkilökohtainen, miten millä se aukeaa. Aukeaa nyt sitten, millä aukeaa. No yleensä. Hei. Hampailla se aukeaa. No se on se suomalainen patentti. No. Niin katsotaan, miten tämä menee. Siellä on englannin kielellä ja mun mielestä siellä on suomen kielelläkin. Kaikki ne on vähän erilaisia. Mulla on laseja. No niin. Mulla on se, mitä siinä lukee. Joo. Olet valittu. Tähän alkaa tosi hyvin tähän jaksoon. Tee myös itse vuoden sisällä valintoja, jotka määrittävät suunnan upealle tulevaisuudellesi. Eikö tämä sovi aika hyvin tähän tilanteeseen? Kyllä, sovii tosi hyvin. No, tossahan noi saappaat on valmiina. Siitä vaan täyttämään. Mä onnenkeksiä ajattelen kuitenkin niin, että mitäs jos tämä olisikin Suomen onnenkeksi, jos tuossa olisi tullut, niin mitä siinä pitäisi lukea Suomelle? Siinä pitäisi lukea, että meidän talous pitää laittaa kuntoon, koska jos meidän talous on kunnossa, niin me pystytään puolustamaan Suomea. Talous on paras puolustus. Jos talous on kunnossa, niin meidän puolustus pelaa. Meidän ihmiset voi paremmin, jos meidän talous on kunnossa. Me pystytään maksamaan. Jokainen ihminen saa hyvän hoidon sairaalassa. Ihmiset saa ruokaa itselleen. Meidän pitää panna tämä talous kuntoon. Jos ihmiset ei ymmärrä sitä, niin ne ei ymmärrä tätä koko rakennetta Suomessa. Että talous on ykkösasia, joka pitää saada kuntoon. Ja sen mukana tulee myös ilmastonmuutos. Ei me voida ilmastonmuutosta saada kuntoon, jos meillä ei ole rahaa. Me tarvitaan siihenkin rahaa. Me tarvitaan kaikkea rahaa. Mikään ei synny ilman, että talous on kunnossa. Ja ilmastonmuutos on yksi tärkeimpiä asioita tänä päivänä. Jos me lähdetään sitä, niin kuin Afrikassa esimerkiksi, jos siellä ei saa ihmiset ruokaa, niin ne lähtee tulee tänne päin, jos tämä ilmasto muuttuu nopeammin. Ja meidän pitää avustaa niitä siellä. Että kaikki on taloudesta kiinni, jos me ei saada. Saada tätä maata. Me ei muulla tavalla saada tätä maata kuntoon. Me on sillä lailla kyllä jotenkin ehkä samanlainen kuin sinä siinä kohtaa, että pitäisi tästä kropasta lähteä enemmän. Suomella on hyvä koulutus. Meillä on aivan upea väki täällä. Meillä on vanha kulttuuri siitä, että meillä on sisua. Mutta mihin tämä on nyt hävinnyt? No, meidän pitää motivoida ihmisiä paremmin. Ja eihän se tietysti kauheasti motivoi, jos sä teet töitä ja sit sun menee puolet rahoista, menee veroihin. Ja se kauheasti motivoi sua tekemään lisää. Et sit sä mieluummin otat vapaa-aikaa, etkä tee niin paljon. Nyt kyllä meidän pitää tämä verotuskin saada kuntoon niin, että ihmisten kannattaa tehdä töitä. No pitääkö se aloittaa se motivointi siellä Arkadianmäellä? Siellähän se pitäisi aloittaa. Niin. Ja siellä pitäisi ymmärtää tämä kokonaiskuva yrittämisen ja talouden ja mistä tämä koostuu nämä palaset. Että me tiedetään, mihin me satsataan. Joo. Mä toivon sulle onnea vaalikentille. Kiitos. Tsemppiä.
ja upea katsoa, että sä jaksat ja sulla on sisua sinne ja tänne. Onko se niin, että nyt on yrittämisen aika vähän niin kuin jäänyt syrjään ja nyt on tämä politiikka? Joo, kyllä. No niin. Kaikkea ei voi tehdä samaan aikaan. Tsemppiä siihen. Kiitos. Hei, mä annan sulle vielä. Tässä on presidenttikahvia sulle. Joo, sitä mä tämä on vihreä paketti. Puhuit siitä. Joo. Ja täällä on Suomi 125 oikein logo erikseen pistetty. Kiitos.